Vai siltä koko ruusun. No niin, nyt alkaisi tämmönen Pikerase läpi peluu. Ja sitten niin näissä videoissa ei paljon puhuta, että tää videoaloitus ja muut, kanava-aloitus ja muut. Mutta sitten tässä ei paljon puhuta. Joo. Nauttikaa videoista. Moro! Joo, tää on se vaikeampi kenttä sitten. Mikä emme koskaan kolmella tähän. No niin, menihän se kerrankin tasan sillä ajalla, mikä piti saada. Tää on kanssa vaikeampi kenttä. Ei kyllä minusta ihan helposti mene. Tällä tyylillä. Tää ei mulla ikinä onnistu. Tulihan siitäkin se 3 tähteä. Tää ei tule onnistumaan. Fail. Fail. Failas. Niin failas. Just kun kaikki meni ekaa kertaa tällä ei oo mainio. Sitten tulee level 8 vastaan. Ei tullut. No näitä helpompia leveleitä eikä nää 3 täällä mene. Ei mene joo. Nytkö pitää mennä tässä mun 5 kilsan matka, että pääsee. Perkele! No niin, nyt se meni. Siinä oli eka osa. Supaatkaa, tilaatkaa. Sama asia, tykätkää. Moro!